Tässähän tää on tää kaavake, minkä vaimo pakotti lukemaan. 55, 65, 55, 65, vuotias. 102, 202, 202. No kyllä mä päivittäin varmaan liikun semmosen minuutin, minuutin liikuntaa. Never. Päivittäin kasviksia. Never. Verenpainelääkettä päivittäin. Päivittäin. No, minun verensokerit ei oo koskaan ollut kyllä kohollaan. Meikäläinenhän on ihan kondiksessa. Kunto on suorastaan huikea. Sulkea. Joka 3. suomalaisella on kohonnut riski sairastua tyypin 2 diabetekseen. Oletko sinä yksi heistä? Ota riski haltuun, tee testi osoitteessa stopdia.fi.